kun Paalu vallattiin täällä ajalla 1.14.9 viime vuonna Fernando Alonson toimesta. Mukava rata kaiken kaikkiaan, mutta tietysti jos ajatellaan näitä nykypäivän Formula 1-ratoja, lainausmerkeissä Herman Tilker-ratoja, niin kyllä täällä turva-aluetta on aika lailla vähänlaisesti, että sitten kun lipee, niin sitten kyllä melkein aina osuukin. Joo, ja sitten johtuu tuosta radan profiilista, joka on vähän tämmöinen stop and go-meininki, että mennään pitkään ja kovaa ja sitten on lyhyt ja hidas mutka ja sitten taas mennään kovaa, niin tuo ekstra polttoaine on mukana kuljettaminen. Se rankaisee täällä vähän vähemmän kuin monella muulla radalla ja puhutaan jopa mahdollisesti, että jos on 10 kiloa enemmän bensaa kuin jollain toisella, niin siinä aikaero kierrosta kohti saattaa jäädä alle 0,3 sekuntia, kun yleensä se liikkuu tuolla päälle 0,4 sekunnin haarukassa noin. Ne erot siitä, että kuljettaa enemmän polttoainetta mukana. Ja nyt Scott Speedille kärkiaika puolen sekunnin turvin. Katsuki Nakajima on 1.21.